Yes. Ja sitten siirrytään varsinaiseen webinaarimateriaaliin. Eli ensiksi nämä käytännön asiat. Tosiaan tallennus on meillä tämmöisen noin 2 viikkoa saatavilla sen julkaisun jälkeen joistakin saavutettavuuslainsäädäntösyistä. Ja sitten nämä tilaisuuden materiaalit, niin ne jää pidemmäksi aikaa saataville ja löytyy tuolta meidän nettisivuilta tapahtumien alta. Ja ajatuksena on, että kysymyksiä voi esittää myös tässä webinaarin aikana, mutta otettaisiin ehkä kunkin niin kuin teeman jälkeen siihen liittyviä kysymyksiä ja sitten tosiaan tuolla loppupuolella pitäisi olla vielä hyvin aikaa. Ja ehkä vielä näistä käytännön asioista niin voitaisiin kertoa, että ketä meitä tänään on äänessä ja täällä linjoilla. Eli mä olen tosiaan Laura Ihamäki ja asiakaspäällikkönä Kantaverkkopalveluissa ja ollut tässä ehkä niin kuin kirjoitusvastuussa tästä paperista, mutta isolla porukalla näitä periaatteita on työstetty. Syyllinen. En ota vastaan. Jatketaanko? Teille kameroita auki kaikilla, niin vilkautatteko naamanne, jos haluatte kertoa, ketä olette? Kertokaa ne, ketkä on. Okei, aloitetaan täältä. Reilonderi Antero, toimii asiakaspäällikkönä. Voin sitten jatkaa. Nimi on Nick Nortama ja toimin myös sitten asiakaspäällikkönä tällä Fingridillä. Ja eiköhän Jarnokin voi esitellä itsensä, kun se ääni. Jarno Serrotti täällä. Minä laitoin chatin puolelle vähän viestiä, että kyttäile niitä kysymyksiä ja esitetään niitä sopivassa välissä. Jarno Serrotti asiakaspäällikkö, niin täällä myös mukana olla. Yes. Sitten mulla olisi tässä vielä varsinaista tätä agendaa, eli mitä tullaan käymään läpi. Niin alkuun kerron vähän tästä yleistä ja aikatauluasioita. Ja sitten meillä on tässä aika pitkä sisältö näitä mitä täällä on niin kuin uusia sisältöjä ja muutoksia nykymalleihin. Ja niitä esittelee sitten mun lisäksi tosiaan Antero ja Nick, että saadaan vähän vaihtuvuutta tähän, kuka on äänessä. Ja nämä on tosiaan niitä teemoja, joista sitten voi esittää tämän vähän niin kuin teemankin jälkeen kysymyksiä. Eli siellä puhutaan liittymistehojen määrityksestä, liityntäkyselyistä, ehkä vähän kertauksena liittymissopimushakemusta, vapaan liityntäkapasiteetin määrittämistä, kapasiteetin jakoperusteita, liittymissopimusmalleja ja liittymismaksuja. Ja sitten loppuun tämmöinen ehkä vähän niin kuin erillinen, mutta kovastikin kytköksissä tähän teemaan on tämä meidän yleisten liittymisehtojen eli Ylen päivitys. Ja sitten tämmöinen kokonaan uusi paperi, liityntöjen tekniset vaatimukset, jota ollaan lyhennetty LTV:ksi. Ja siitä tosiaan näitä kahta valmistellaan ja alun perin oli tavoiteltu, että ne olisi saatu yhtä aikaa tämän liittämisperiaatteiden kanssa julkaistua konsultaatioon, mutta siellä tuli vähän aikatauluruuhkaa sitten meillä kesän kynnyksellä ja näiden julkaisukonsultaatioon on suunnitteilla nyt sitten tässä lähikuukausina syksyn aikana, mutta liittyvät niin kuin tähän samaan sisältökokonaisuuteen. Ja sitten tosiaan niin kuin yleistä, niin me ollaan nämä uudet liittämisperiaatteet, niiden valmistelu oikeastaan aloitettiin jo tuolla viime vuoden loppupuolella, ja ne tulevat niin kuin voimaan tullessaan korvaamaan meidän nykyiset kantaverkon liittymismaksuperiaatteet, joita on tuolta vuoden 2023 alusta ymmärtääkseni sovellettu. Ja tämä on niin kuin sisällöllisesti hieman erinäköinen paperi, tämä meidän uusi liittymisperiaatteet kuin liittymismaksuperiaatteet. Eli liittymismaksuperiaatteet sisälsi niin kuin lähinnä tähän niin kuin liittymismaksujen määräytymiseen liittyviä asioita. Mutta nyt sitten näihin uusiin periaatteisiin on lisäksi tuotu sisältöä, joka meillä niin kuin tällä hetkellä on kyllä niin kuin julkisissa dokumenteissa pitkälti saatavilla vaikka meidän nettisivuilla ja näitä liityntöjen tai liittymissopimusten kypsyyskriteerejä esimerkiksi, mutta että nyt niitä asioita tuodaan sitten tänne ihan viranomaisen vahvistamaan paperiin. Ja tämä tosiaan sitten kun me saadaan tämä meidän puolella työstettyä
loppuun, niin lähetetään sitten Energiavirastolle vahvistusprosessiin, jonka kesto on joitakin kuukausia oletettavasti. Ja osana tätä vahvistusprosessia niin Energiavirasto tulee pitämään vielä tämmöisen julkisen kuulemisen, joka lausuntopalvelussa sitten julkaistaan. Ja tässä tämmöinen aikataulusuunnitelma alla, ehkä sen voin jo sanoa, että tämä oli alun perin tarkoitus saada vähän niin kuin ripeämmin, mutta mutkia tässä on tullut matkaa, että aika isoja periaatteellisia uudistuksia työstetään. Eli nyt niin kuin tavoitellaan, että nämä uudet periaatteet saataisiin käyttöön tuolla 27 vuoden alkupuolella, ei varmaan tammikuun alku ole enää realistinen. Ja me tosiaan nyt kuullaan näitä tähän syyskuun alkupuolelle asti. Sen jälkeen otetaan huomioon tämä konsultaatiopalaute ja tehdään tarvittavia päivityksiä, täsmennyksiä ja sitten tosiaan lähetetään nämä sinne Energiavirastolle. Ja ehkä vielä semmoisena taustana, mitä en tähän niin kuin kirjannut, mutta osalle voi olla enempikin tuttu, niin Energiavirastohan viime vuoden loppupuolella työsti jakeluverkkoja koskevat tämmöiset uudet liittymismaksumenetelmät, jotka on niin kuin sisällöllisesti aika vastaavaa, mitä nämä meidän liittämisperiaatteet, että sieltä tuttuja niin kuin aihealueita ja osittain sisältöjä ja tämä niin kuin meidän työ niin kuin liittyy osittain siihen, osittain tämän toimintaympäristön muuttumiseen, mutta myös tuolla niin kuin sähkömarkkinalainkin puolella on päivityksiä tullut tämän vuoden alusta, että on aika uusia näitä meidän periaatteita. Sitten mä jatkan vielä tämmöiseen aiheen, että liittymistehojen määritys, eli tässä on ehkä tämmöinen niin kuin näissä uusissa periaatteissa yksi selkeä muutos nykykäytäntöihin. Että ajatuksena on, että me nyt jatkossa määritettäisiin sitten liittymistehot kaikkiin liittymissopimuksiin, myös siis olemassa oleville liitynnöille. Ja tämä niin kuin tarve, että miksi näitä tällä takautuvasti nyt pitäisi alkaa määrittämään, niin johtuu myös tosiaan tästä toimintaympäristön muutoksesta. Tämä turvaisi niin kuin myös asiakkaan asemaa, että tiedetään, mikä teho on se, mikä on sovittu, mihin asti voi kasvattaa ja mistä eteenpäin pitää lähteä sitten sopimaan muutoksista meidän kanssa. Nykyisinhän meillä nämä liittymistehot on niin kuin pitkälti tuolla tuotannon puolella ja sähkövarastopuolella jo määritetty liittymissopimuksiin, mutta erityisesti kulutuspuolella ja vanhempiin liittymissopimuksiin niin tarkoittaa sitten tämmöistä ehkä vähän niin kuin isompaakin jumppaa, että saadaan ne määritettyä kaikille liitynnöille. Ja meidän ajatuksena on, että nämä liittymistehot, nyt kun tällä takautuvasti määritellään, niin kirjataan niin kuin nämä päivitykset tuonne Omafingerinin puolelle, eli ei lähdetä sitten liittymissopimuksia kuitenkaan tässä yhteydessä avaamaan ja allekirjoitettu tuttamaan uudestaan, vaan että nämä siellä Omafingeridistä löytyy sitten jatkossa nämä ajantasaiset liittymistehot, ja siitä kun Energiavirasto vahvistaa nämä liittämisperiaatteet, me aletaan niitä soveltaa, niin 6 kuukauden kuluessa pitäisi nämä liittymistehot olla määritelty liittymispistekohtaisesti kaikille asiakkaille, kaikille liitynnöille. Eli näillä näkymin tosiaan siellä joskus ensi vuoden kesän ehkä jälkeen olisi tämä 6 kuukauden deadline saavutettu. Ja tässä kerrotaan, miten tämä liittymistehojen määritys tapahtuu näille olemassa oleville liitynnöille meidän ajatusten mukaisesti. Niin ensinnäkin nämä liittymistehot määritetään erikseen otto- ja antoteholle, eli kummankin suuntaiselle tehoille. Ja lähtökohtaisesti ne määritetään perustuen niin kuin toteutuneisiin mittauksiin, meidän mittauksiin liittymispisteen otto- ja antotehon tuntihuipun, eli tuntikeskiteho edelliseltä 36 kuukaudelta. Eli 3 vuotta taaksepäin katsotaan, että mikä on ollut siellä toteutunut maksimi tuntikeskiteho, ja se olisi niin kuin lähtökohtaisesti tämä asiakkaan liittymisteho. Mutta jos siellä on sovittu uusia liityntöjä ja tehonkorotuksia, joita ei ole vielä otettu käyttöön, niin ne totta kai huomioidaan. Ja nämä liittymistehot tosiaan
määritetään liittymispistekohtaisesti, mutta sitten jos asiakkaalla on samalla meidän asemalla useampia liittymispisteitä, niin ne otetaan yhteen kullakin liityntäjännitteellä. Ja sitten meillä on vähän poikkeuksellista tämä määrittäminen, jos meillä on tämmöistä kantaverkon kanssa rinnankäyvää asiakasverkkoa, niin siellä tehdään kanssa tämmöinen netotus. Voimajohtoliitynnöissä taas liittymistehot määritetään erikseen kullekin liitynnälle. Ja sitten tässä, muutenhan tämä nyt on aika yksinkertainen laskenta, katsoo huippu tuolta 36 kuukautta taaksepäin, mutta ehkä niin kuin erityisesti tuolla jakeluverkkojen puolella, niin meillä on tämmöistä poikkeuskytkentöjä, jotka voi vähän sekoittaa tilannetta, niin ne pitää sieltä sitten setviä pois siten, että tämä liittymisteho tosiaan vastaa sit sitä normaalia käyttötilannetta. Ja jos meillä on tämmöisiä, niin kuin, en tiedä mikä oikeaoppinen termi on, mutta puhtaita voimalaitosliityntöjä, eli liitynnässä on vain voimalaitoksia, niin niille sitten määritetään ottotehoksi 0 megaa, vaikka siellä joskus, vaikka huoltotöiden aikana olisi jotain ottoa kantaverkosta. Ja varasyöttöyhteyksille liittymistehoksi tulee myös 0 megaa, ja niillä pitää olla tosiaan käyttötarkoitus eritelty liittymissopimuksessa. Sitten kun me nämä määritellään, ajatuksena nyt on saada nämä aika nopeasti sinne Omafingridin näkyviin, kun nämä periaatteet on vahvistettu, eli tällä pohjalla lähdetään niitä työstämään. Tietysti me ei voida niitä nyt vielä vaikka syksyn aikana, että ennen kuin tämä periaate on niin kuin vahvistettu, niin ainakaan niin kuin lukita, mutta saataisiin nämä sinne Omafingridin näkyviin ja 2 kuukauden ajan nämä olisi siellä tarkasteltavissa. Ja jos asiakkaalla on esittää jotakin vaihtoehtoista näkemystä siitä, että mikä tämä liittymistehon tulisi olla, niin semmoinen voi meille esittää. Pitää olla siis tosiasiallinen peruste tälle ja meidän pitää tämä hyväksyä. Ja tietysti sitten, jos jotakin riitatapauksia tulee, niin varmaan loppukädessä menevät tuonne Energiavirastolle, mutta tarkoituksena tässä tosiaan on hakea se todellinen niin kuin liittymisteho, että ei myöskään niin kuin mitään ylitoitettuja liittymistehoja haeta. Ja siellä ilmeisesti jotakin kysymystä Jarno viittelöisi. Niin, saat vähän hengähdystaukoakin, Laura, toivottavasti. Niin täällä on kysymys sitten nämä jakeluverkkoyhtiöiden liityntöjen tehoennustaminen sitten, kun nyt meillä on käytössä näille suurille kuluttajille se liittymissopimuksen liite 2, jossa on sitä tehon tarpeen kasvua, niin miten tämä jakeluverkkoyhtiöiden, tuleeko niille oma liite 2, jossa kuvataan tehon tarpeen kasvua vai onko se vaan tämmöistä peruskuormaa? Ja koskeeko tämä liite 2 vaan näitä kantaverkkoon liittyviä käyttäjiä pelkästään? Niin, meillä varmaan ajatuksena toistaiseksi on ollut, että tämä liite 2 on tämmöiselle kulutukselle, mahdollisesti tuotannollekin, joka on tosiaan luonteeltaan tämmöistä niin kuin useamman vuoden ajan niin kuin kasvavaa, että otetaan käyttöön joku uusi hanke. Kulutuspuolella voi rakentua osissa tai tuotantopuolta ehkä tulee meillä vaikka merituulivoima, jota rakennettaisiin niin kuin jääkausien ulkopuolella tai jääaikojen ulkopuolella, eli ei tämmöistä niin kuin orgaanista kasvua ole kyllä suunniteltu. Joo, juuri näin. Ja sitten toinen, että nämä varayhteydet, kun sulla on pääyhteys vaikka siihen sähköasemaan, niin kirjataanko varayhteyden liittymistehoksi 0 megawattia sitten. Eli tämä on tätä normaalikäytön kirjaamista, eikö niin? Joo, eli varayhteyksille tulee tosiaan se 0 megan teho tässä liittymissopimuksilla. Jatka vaan. Mä itse asiassa jatkan vaan, mä ajattelin antaa Nikille välillä puheenvuoron. No niin. Nappaan tuosta kameran kanssa kylkeen. Niin... Suljen täältä omani. Joo. Äänet tulee tosiaan huoneen kautta, mutta oma kamera on kanssa tässä päällä. Mutta nyt hypätään ehkä enemmän tämmöiseksi niin kuin konkreettiselle tasolle. Katsotaan vähän, että miten se liittämisestä sopiminen oikeasti käytännössä tapahtuu. Niin tämä saattaa olla monelle aika tuttu homma jo ja tuttu prosessi, mutta tässä sitä oikeasti kuvataan. Eli ensimmäisessä vaiheessa, jos on vaikka ihan uusi hanke tai olemassa olevan liittyjän takana tapahtuu jotain muutoksia tai suunnitellaan jotain muutoksia, niin siitä kannattaa aina lähettää tämmöinen alustava liityntäkysely. Tämä ei ole mitenkään sitova asiakkaalle, vaan se on enemmän, että
saadaan sitten tieto, mitä on suunnitteilla ja ympäri verkkoa. Näillä sitä muun muassa tehdään tämmöistä verkostolaskentaa ja pyritään huomioimaan sitten verkon suunnittelussa ja tiedetään, missä tapahtuu oikeasti asioita. Sitten jos siirrytään vähän niin kuin eteenpäin, luvitus etenee, hommat etenee, niin sitten päästään tähän liittymissopimushakemusvaiheeseen. Ja tämähän on nyt tämmöinen uusi konsepti, mitä ollaan asteittain otettu käyttöön tässä viimeisen vuoden aikana. Tästä pidettiin itse asiassa erillinen webinaari kanssa tuossa toukokuun puolella, ja Antero tulee myös kertomaan tarkemmin, että miten tämä käytännössä tapahtuu, mutta tämä on oikeastaan siitä kiinni, että kun hankkeen kaava ja rakentamislupa on lainvoimainen, niin tämmöistä liittymissopimushakemusta voi lähettää. Jos itse hanke vaatii 110 kV johdon rakentamisen, niin myös lunastuslupa tulee olla jätettynä viranomaiselle. Mutta siitä sitten tarkemmin kohta. Ja tämä on tosiaan semmoinen juttu, että Fingrid oikeastaan, kun me vastataan tähän liittymissopimushakemukseen, että liittyminen on ok, niin se on sitten Fingridiltä tämmöinen sitova vastaus. Mutta tämä ei ole vielä mitenkään asiakkaalle sitova. Ja kun me tämän vastauksen lähetetään, niin asiakkaalla on 2 kuukautta aikaa käytännössä allekirjoittaa se liittymissopimus. No, sitten kun päästään siihen pisteeseen, niin itse liittymissopimus allekirjoitetaan ja sitä kautta sekä asiakas että Fingrid sit sitoutuu hankkeen liittämiseen. Jos ykkösvaihetta katsotaan vähän tarkemmin, jos Laura tuossa vaihtaa kohta kalvoja, niin liityntäkysely on oikeastaan just tämmöinen hyvin alustava, ja liityntäkyselyn tekee just se osapuoli, joka on joko liittymässä suoraan kantaverkkoon tai sitten suunnittelee liityntää kantaverkkoon, mutta myös olemassa olevat asiakkaat, esimerkiksi jakeluverkkoyhtiöt tai teollisia laitoksia, jos sinne on tulossa jotain muutoksia tiedossa tai suunnitteilla olevia, niin näitä pystyy suoraan lähettämään tämmöisiä alustavia liityntäkyselyitä. Vaikka joku olemassa oleva tehdas suunnittelee uutta sähkökattilaa, niin hyvä laittaa hyvin alkuvaiheessa, että meillä on tieto siitä tehon tarpeesta. Vastaavasti sitten jakeluverkkopuolella, varsinkin jos tulee jotain suuria liityntöjä, datakeskuksia, sähkökattiloita, niin alkuvaiheessa on hyvä laittaa näitä jo tiedoksi meillekin. Ja tosiaan Fingrid sitten vastaa näihin liityntäkyselyihin kertomalla alustavan tiedon siitä, että mihin kannattaisi liittää ja miten se on mahdollista, millä aikataululla ja niin poispäin. Näitä itse asiassa käsitellään niin kuin viikoittain, missä on asiakaspäälliköt ja verkkosuunnittelijat täältä meidän puolelta mukana, ja niihin pyritään saamaan vastauksia mahdollisimman pian. Tässä lomakauden aikana nyt on ollut ehkä vähän enemmän ruuhkaa, mutta näihin, mitkä on nyt tullut sisään, niin pyritään saamaan tässä vastauksia tässä muutaman viikon sisällä. Ja itse liityntäkysely, miten sitä oikeasti toimitetaan, niin tapahtuu meidän nettisivuilla. Sieltä löytyy semmoinen tee uusi liityntäkysely, linkkikin löytyy tästä materiaalista, niin siitä vaan painaa ja löytää sen aika helposti meidän nettisivuilta ja sitten sen laittaa sinne. Ja itse liityntäkyselyt käsitellään sitten luottamuksellisina, mutta meillä on sitten myös oikeus julkaista anonymisoituja summatietoja, että miten paljon on tullut teho mielessä esimerkiksi tuotantopuolella, kulutuspuolella ja niin poispäin. Ja liityntäkysely on tosiaan edelleen vapaaehtoinen, mutta suositellaan kovasti, koska se hyödyntää meitä verkon suunnittelussa, mihin pitää varautua. Ja tiedetään sitten, että mitkä hankkeet oikeasti siirtyy siihen pisteeseen, että voisi tulla sopimus. Mutta joo, tämä oli sitten alustava liityntäkysely ja nyt sitten Antero kertoo tarkemmin näistä liittymissopimushakemuksista. Pitäisikö kevennyksenä sanoa tämä entinen nimi vielä sille? Joo, okei. Tämä oli alun perin, kun tämä otettiin vähän yli vuosi sitten käyttöön, niin se nimi oli liittymissopimustiedustelu ja nyt se on liittymissopimushakemus. Ja tässä on tosiaan niin kuin se idea, että me saataisiin tietoa siitä, että paljonko verkosta sitä kapasiteettia on viety, ettei niin kuin ylimyydä kapasiteettia ja aiheuteta sitä kautta sitten käyttövarmuusriskejä verkkoon. Ei ylipuukata verkkoa. Ja sitten myös se, että on tasapuoliset ja syrjimättömät säännöt tässä kaikille. Ja tämä liittymissopimushakemus se voi tehdä sitten, kun ylipäätään tulee tehdä
silloin kun suunnitellaan niin kuin tehon korotusta olemassa olevaan liityntään tai tehdään uusia liityntöjä. Ja sitten me ollaan asetettu niin kuin alueellisia rajoja, niin kuin tehorajoja, että koko Suomessa on niin kuin rajana 2 megawattia, että yli 2 megawatin tuotanto- ja kulutuskohteelle pitää tehdä tämä kysely. Mutta sitten sellaisissa paikoissa, missä on tosi paljon niukkuutta siitä kapasiteetista, niin siellä voi olla sitten vielä pienemmät rajat väliaikaisesti. Mutta sitten täytyy myös huomioida se, että kun se orgaaninen kasvu ylittää niin kuin 5% siitä liittymissopimukselle määritetystä liittymistehosta, niin silloin myös täytyy tehdä tämä liittymissopimushakemus, jotta me pysytään taakilla siitä, että paljonko sitä kapasiteettia sieltä verkosta on viety ja kuinka paljon sitä tullaan niin kuin lähivuosina viemään. Ja sitten sen liittymissopimushakemuksen tekee aina se osapuoli, joka liittyy kantaverkkoon. Eli jos joku toimija liittyy jakeluverkkoon, niin silloin se jakeluverkkoyhtiö tekee meille se liittymissopimushakemuksen. Mutta käytännössä se valmistelee sen liittymissopimushakemuksen, se varsinainen verkkoon liittyy ja sitten se jakeluverkkoyhtiön kanssa yhdessä. Ja tosiaan niin kuin kaikista uusista kantaverkkoliitynnöistä tarvitaan tämä liittymissopimushakemus ja myös sellaista jakorajamuutoksista tai muista muutoksista, jotka aiheuttaa sitä sähkönsiirtotarpeen muutosta siellä meidän liittymispisteessä. Ja ylipäätään niin kuin se liittymissopimushakemus, kun se on semmoinen kaavake, niin siihen me haluttaisiin niin kuin mahdollisimman tarkkaa tietoa siitä, että minkä tyyppistä se sähkön kulutus tai tuotanto siellä on. Varmaan kaikki ymmärtää, että jos siellä on vaikka sähköauton latauspiste tai sähkökattila tai datakeskus, ne kaikki toimii vähän eri tavalla. Me huomioidaan ne sitten eri tavalla tuossa, kun me simuloidaan verkkoa. Jos mennään seuraavaan kalvoon. Niin tässä on niin tärkeää sit myös huomioida tämä, että siinä on niin tietyt kypsyyskriteerit meillä, että milloin voi tehdä liittymissopimushakemuksen ja se varsinaisen liittymissopimuksen. Eli se liittymissopimushakemus voidaan lähettää vasta sitten, kun se täyttää ne liittymissopimuksen kriteerit se hanke. Eli jos vaaditaan kaavan täytyy olla lainvoimainen. Jos tarvitaan rakennuslupan täytyy olla lainvoimainen. Ja mikäli tarvitaan suurjätteen liittymisjohto 110, 220, 400 kV, niin lunastuslupahakemus täytyy olla jätettynä viranomaisille. Toisinaan käy niin, että sitä lunastuslupaa ei tarvita, mutta silloin me edellytetään, että sillä liittymisjohdolla on Energiaviraston myöntämä hankelupa ja sitten jonkunnäköinen muu todistettavissa oleva lupa sen johtokanun käyttöön. Ja siinä kohtaa, kun se liittymissopimushakemus jätetään, niin silloin niitä todisteita näistä rakennusluvista ja johtokadusta ei tarvitse niin jättää. Mutta ennen kuin se liittymissopimus tehdään, niin ne todisteet on pystyttävä toimittamaan. Ja sitten tosiaan nämä verkkoluvalliset verkkohaltijat, niin näissä se on vähän niin kuin erityyppinen. Eli jos siellä nyt sanotaan jakeluverkkoyhtiöön liittyy joku toimija ja on niin kuin tämmöinen suurempi teho kyseessä, eli käytännössä yli 2 megawattia tai näillä tietyillä alueilla yli 1 megawattia, niin täytyy tehdä se liittymissopimushakemus, mutta se verkkoyhtiö siellä asettaa itse ne kriteerit sille liittyjälle Energiaviraston ohjeistuksen mukaan. Käytännössä se ohjeistus on niin kuin hyvin samantyyppinen kuin Fingridillä, eli pitää olla se tietty kypsyysaste saavutettu, yleensä kaava, rakennusluvat ja liittymisjohdon lunastuslupahakemus ja Jarno täydentää. Ei oikeastaan tähän tuli myös kysymys sitten, että miten jos on tilapäinen liityntä jakeluverkkoyhtiö, tämmöinen määräaikainen liityntä, pitääkö silloinkin jakeluverkkoyhtiön tehdä tämmöinen liittymissopimushakemus? Jos ottaa tehoa. Eli jos on vaikka 2 vuoden määräaikainen sopimus, niin silti pitää tehdä liittymissopimushakemus. Joo, kyllä. Joo. Eli tästä täytyy niin kuin ajatella se vähän niin kuin, että niin kuin myydään kaupasta tavaraa, niin me ei voida myydä sitä tavaraa enemmän kuin siellä kaupassa on hyllyssä sitä tavaraa, että muuten käy kyllä sitten köpelösti.
Ja tähän ehkä hyvä täsmentää, että nämä koskevat siis tätä uusia periaatteita, nämä kaikki asiat, mitä nyt käydään läpi. Toistaiseksi meillä liittymissopimuksella on ne, mitä silloin toukokuussa, kun esitettiin siinä webinaarissa, että vähän erityyppinen malli nyt käytössä, mutta sitten kun saadaan nämä uudet periaatteet ja määriteltyä ne liittymistehot, niin sitten mennään tähän malliin. Joo, ehkä voisin sen verran vielä mainita, että tämä toimii nyt sillä lomakkeella, mikä on meidän nettisivuilla, mutta sitten jatkossa tehdään tuonne oma Fingridiin sellainen sähköinen palvelu. Se on jo aika pitkällä se työ siinä ja se näyttäisi siltä, että siitä tulee nyt aika hyvä. Ja pitäisi helpottaa sitten asiakkaiden työtä ja myös meidän työtä. Jes. Vaihdetaanko Peppu? Joo. Vai oliko tästä aiheesta vielä? Ei ole kysymyksiä täällä ainakaan. Eli Nikille. Joo, kiitos Antero. Ja toi oli hyvä täydennys kanssa tosiaan, että nämä kehitystyöt on käynnissä ja toivottavasti saadaan ripeästi kanssa käyttöön otettua. Mutta oikeastaan tähän liittyen vielä niin puhuttiin jo siitä, että milloin oikeasti päästään sitten esimerkiksi vastaamaan ja oikeasti liittämään hankkeita, niin sehän edellyttää tosiaan sen, että meillä on vapaata kapasiteettia verkossa. Ja tässä just puhutaan siitä vapaasta liityntäkapasiteetista. Ja miten nämä käytännössä sitten määritetään täällä kantaverkossa, niin no oikeastaan just se, että meillä on tämmöinen työkalu olemassa, missä pystyy katsomaan suuntaan antavasti näitä Fingridin kapasiteettia, löytyy semmoisessa työkalussa kuin verkkokiikari. Ja tämä on itse asiassa päivitetty tämän vuoden puolella siten, että sieltä löytyy niin kuin kulutuskapasiteetti, tuotantokapasiteetti ja sähkövarastokapasiteetti erikseen. Ja tällä me pyritään vähän niin kuin viestimään, että missä ne parhaat mahdollisuudet sitten löytyy. Ja tämä verkostolaskenta ja vapaan liityntäkapasiteetin määrittäminen on totta kai kantaverkossa hieman monimutkaista. Meillä on silmukoitu verkko ja monet asiat sitten vaikuttaa toisiinsa. Ja se, että meillä on esimerkiksi vierekkäisillä asemilla 500 megawattia kapasiteettia, niin jos yhdelle asemalle liitetään se 500 megawattia, niin voi olla, että se pienentää sitten sen vierekkäisen aseman kapasiteettia vastaavalla tavalla. Tämä on niin kuin hyvä huomata, että kaikki asiat vaikuttaa kaikkiinsa, kun on silmukoitu verkko. Mutta ehkä tästä vapaan liityntäkapasiteetin määrittämisestä vielä niin sen verran, että tässä verkkosuunnittelussa tehdään tosi paljon tämmöistä markkinamallin analyysiä, missä me vähän niin kuin pyritään katsomaan sitä niin kuin kokonaiskuvaa tarkemmin, pyritään katsomaan, että miten esimerkiksi tietynlaiset kuormat ja tehot ja tuotantolaitokset sitten risteilee keskenään ja sitä kautta saadaan enemmän irti verkosta. Että jos meillä on jossain pisteessä vaikka 200 megawattia, liitetään sinne 200 megawatin hanke, se ei automaattisesti tarkoita sitä, että kapasiteetti on 0, vaan pyritään aina arvioimaan sitä vapaata liityntäkapasiteettia niin kuin sen markkinamallianalyysin kautta lähtökohtaisesti. Sitten kun mennään hyvin paikalliselle tasolle, niin tämä voi olla, että se kapasiteetti on sitten tiukempi. Mutta ehkä vaan tiedoksi just se, että se logiikka tässä näin, että pyritään aina analysoimaan sitä mahdollisimman järkevästi, että saadaan sitten enemmän verkosta irti. Joo, ja tässä nimenomaan myös semmoinen olennainen juttu, että olemassa oleville liittyjille, esimerkiksi jakeluverkkoyhtiöille ja vaikka teollisille laitoksille, niin varataan aina tämmöinen luontainen kasvuvara. No mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Se voi olla hyvin tapauskohtaista ja riippuu varmaan siitä, että mikä nykyinen teho on. Ja luontainen kasvu on oikeastaan lähinnä sitä orgaanista kasvua, että voidaan edelleen esimerkiksi rakentaa jotain pienteollisuutta, voidaan rakentaa omakotitaloja, tämän tyyppistä, että aina on semmoinen tietynlainen kasvuvara orgaaniselle kasvulle. Mutta se on niin kuin lähtökohtaisesti jo tässä verkkokiikarityökalussa esimerkiksi jo laskettu pois, että se mikä näkyy sitten verkkokiikarissa ja mitä me viestitään on sitten tavallaan se myytävissä oleva vapaa liityntäkapasiteetti. Että semmoinen detalji siihen. Joo. Niin tästä ei oikeastaan, ja oliko chattiin tullut kysymyksiä tästä? Ei ole tullut. Ehkä sellainen huomio itse tuossa näkyy kartalla nyt tuotannon liityntäkapasiteetti sitten. Ja siihen liittyvät rajoitukset. Tämä rajoitusalueita on myös tuotannolle ja kulutukselle tullut myös näkyville sinne verkkokiikariin, eli siellä näkyy niitä tilapäisiä rajoituksia. Semmoinen täydennys. Joo, se on hyvä täydennys Jarnolta tosiaan, että tässä esimerkiksi tosiaan tuolla länsirannikon alueella on tuo piirretty alue, niin
vastaavalla tavalla sitten kulutuksen osalta liittäminen on hankala sitten Etelä-Suomessa ja siinä on sitten vastaavalla tavalla piirretty Stemonan alue, niin oli hyvä täydennys. Ehkä itse asiassa vielä sähkövarastoista semmoinen juttu, että jos olette ehkä huomannut ja painanut sitä sähkövarastojen verkkokiikaria, niin siellä ei hirveästi niitä paikkoja ole, missä löytyy nykyhetkellä vapaata liityntäkapasiteettia. Ja se oikeastaan kuvaa myös tätä tilannetta, missä me eletään nyt tällä hetkellä, että hyvin paljon näitä uusia sähkövarastohankkeita ollaan sovittu jo verkkoon, ja ne on vienyt käytännössä nämä hyvät paikat niin sanotusti verkosta, että ei hirveän monta paikkaa, missä löytyy edelleen vapaata 110 kV liityntäkapasiteettia sähkövarastoille ole enää saatavilla. Tämä hankaluus tulee just siitä, että usein meillä on joko tuotannon puolen osalta ongelmia tai sitten kulutuspuolella vähän niukkuutta, niin sähkövarastot sitten vastaavalla tavalla vaikuttaa molempiin, joka tekee sitten sen, että niiden liittäminen voi olla aika monessa paikassa hankalaa. Joo, mutta tässä vaiheessa varmaan hypätään Anteroon takaisin. Jep, eli keskustellaan vähän näistä kapasiteetin jakoperiaatteista. Eli jos meillä on tätä vapaata kapasiteettia reilusti ja saadaan liittymissopimushakemus, niin voidaan antaa se koko kapasiteettisen jakelu tai sen asiakkaan käyttöön sen asiakkaan tarpeen mukaisesti. Eli jos meillä on vapaata kapasiteettia reilusti eikä kilpailu siitä kapasiteetista ole. Tämä liittymissopimushakemus, kun me annetaan siihen vastaus, niin se on sitten 2 kuukautta aina voimassa. Jos se asiakas tekee liittymissopimuksen sen 2 kuukauden aikana, niin fine. Ja jos se ei tee, niin sitten se liittymissopimushakemus pitää tehdä uudestaan ja käsittely alkaa alusta. Katsotaan tilanne sitten taas uudestaan. Ja sitten meillä on myös sellaisia tilanteita, missä sitä kapasiteettia ei ole yllin kyllin. Eli meillä saattaa sellainen tilanne, missä on tosiaan niin kuin verkossa tai on paljon asiakkaita, jotka suunnittelee liityntää kantaverkkoon ja meillä on kapasiteettia vähemmän kuin mitä nämä hankkeet sitten tarvitsisi, niin silloin me ruvetaan jakamaan sitä niukkuutta. Kun joku lähettää liittymissopimushakemuksen, niin me odotetaankin sitten 2 kuukautta. Katsotaan, miten nämä muut alueen hankkeet siinä edistyy. Ja jos sieltä tulee sitten sen 2 kuukauden aikana lisää näitä liittymissopimushakemuksia, niin me jaetaan käytännössä tasan se jäljellä oleva kapasiteetti näille kyselijöille. Mutta ei kuitenkaan sitten tarjota tietenkään enempää, mitä se asiakas on siinä pyytänyt ja mikä se ihan todellinen tarve siinä on. Ja jos sen 2 kuukauden aikana, kun me sitten annetaan tämä hyväksyvä vastaus, niin asiakas ei tee sitä liittymissopimusta, niin silloin se kapasiteetti sieltä vapautuu ja jaetaan sitten näille muille kyselijöille. Ja jos meillä on sellainen tilanne, että sitä kapasiteettia ei ole lainkaan tarjolla siinä kohtaa, kun sitä liittymissopimushakemusta tehdään ja lähetetään, niin silloin me pyritään ilmoittamaan se arvio siitä, että koska sitä kapasiteettia voisi olla tulossa lisää, tai sitten tarjotaan vaihtoehtoinen liittymispiste, jossa sitä kapasiteettia on. Olisiko tähän jotain täydennettävää kollegoilla? Mennään ehkä esimerkkiin seuraavaksi. Niin ehkä semmoinen pieni täydennys, että sittenhän meillä on nämä joustavat liitynnät, mutta niiden kanssa tilanne on vielä hieman auki, mutta tosiaan niin kuin mahdollisuutta on myös sitten tässä tilanteessa, että jos ei ole tarpeeksi liityntäkapasiteettia tarjolla, niin tämmöinen joustava liityntä jatkossa sopii. Semmoinen ehkä korostuu tässä taas, että olkaa meihin hyvissä yhteyksissä sitten teidän hankkeiden ja teidän alueiden hankkeiden kanssa, että me ei täältä pystytä kaikkia Suomen hankkeita niin kuin seuraamaan, että mikä on menossa rakennusluvitukseen ja mikä ei. Eli ettei tule semmoisia, että ollaan jaettu se kapasiteetti, niin kuin Antero kertoi ja seuraavana päivänä joku sanoi, että meillä olisi ollut täällä rakentamislupa lainvoimainen hankkeelle, niin asiakaspäällikkö aina yhteyttä ja hyvissä ajoin katsotaan, että mitkä hankkeet on siellä alueella tulossa. Mahdollisesti liittymissopimushakemus lähitienoilla meille, niin me tiedetään sitten, kun me katsotaan tätä vapaan kapasiteetin jakamista, että se tapahtuu mahdollisimman tasapuolisesti.
Joo, oikein hyvä lisäys. Meillähän on useita satoja tuhansia megawatteja liityntäkyselyitä ja semmoinen varmaan noin 10 000 megawattia tulee joka kuukausi. Ja me yritetään niistä sitten pysyä kartalla ja pyritään selvittämään, että mitkä siellä on oikeasti menossa eteenpäin, mitkä on lähestymässä tätä liittymissopimushakemusvaihetta. Mutta se kyllä kannattaa tosiaan asiakkaan olla tarkkana siinä, että se tieto on meillä ja pystytään huomioimaan se. Tähän liittyen nyt tuli muutamakin kysymys. Ensimmäinen on, että ilmoitetaanko muille toimijoille aktiivisesti, että yksi toimija on laittanut hakemuksen sisään. Että nyt on 2 kuukautta aikaa reagoida, niin ehkä itse toi tuossa esille, niin kenelle me ilmoitetaan, mitä me ilmoitetaan. Niin sen takia se, että olisi nyt toimijat tiedossa, niin olisi teille erittäin tärkeää. Tämä toimintamalli, että miten tehdään sitten, jos on tiedossa, että on vaikka 3-4 toimijaa, millä on hakemus sisässä, niin miten heidät pidetään tietoisena? Joo, ei käytännössä pystytä siihen. Asiakkaiden täytyy vaan viedä niitä omia hankkeita eteenpäin ja lähettää sitten se liittymissopimushakemus, kun tuntuu siltä. Että sen mukaan kun olet valmiita, mutta ei tiedota aktiivisesti. Niin. Sitten toinen kommentti on tähän, että tämä ajateltu kapasiteetin jakaminen tässä niukkuustilanteessa, tätä aikaisempaa first come first serve mallia, niin pidetään, että tämä on tasapuolisempi nyt tämä uusi malli. Mutta onko mietitty, että tässä on iso riski, että noista hankkeista joku ei toteudu tai ei mikään, jos kaikki saavat vähän sitä kakkua, että joka ei mahdollista koko hankkeen rakentamista. Joo, käytännössä seuraava esimerkki on, niin kuin, mikä tuossa tulee, niin se on niin kuin hyvä esimerkki tästä. Eli otetaan tällainen esimerkki tästä kapasiteetin jakamisesta niukkuustilanteessa. Meillä on sellainen tilanne tässä, missä meillä on 60 megawattia verkossa kapasiteettia ja siellä on 3 asiakasta, jotka sitten lähettää sen liittymissopimushakemuksen 2 kuukauden aikaikkunassa. Tässä on aurinkovoimaa 60 megawattia, tuulivoimaa 60 megawattia, aurinkovoimaa 30 megawattia. Ja tässä tehdään nyt se jako niin, että kaikille tarjotaan 20 megawattia. Hyvin tiedetään se, että joku tuulivoimahanke, missä on luvitettu esimerkiksi 9 turbiinia, niin ei heillä ole kiinnostusta välttämättä lähteä sitten sitä 3 turbiinia sinne tekemään. Mutta tämä täytyy niin kuin mennä samalla tavalla sekä kulutukselle että tuotannolle ja sähkövarastolle näin, niin sen takia näin. No sitten katsotaan, että ketkä sen sitten hyväksyy sen tarjotun liittymissopimuksen. Ja jos käy niin, että siellä joku kieltäytyy siitä, niin sitten aletaan jakamaan sitä vapautunutta kapasiteettia siitä näille 2. Jos yksi esimerkiksi kieltäytyy näistä 3, niin 2 muulle tarjotaan sitä vapautunutta kapasiteettia. Tätä käytännössä jatketaan sitten, kunnes joku tekee liittymissopimuksen, tai voi käydä niin, että ei kukaan tee liittymissopimusta. Meillä on nyt paljon sellaisia tilanteita, että vaikka niin kuin hankkeita luvitettuna, niin liittymissopimuksia silti tehdä, koska hankkeelle ei välttämättä löydy sitä niin kuin ostajaa tai niin kuin kannattavuutta sen toteutuksella. Olisiko tästä jotain? No ehkä tuohon aikaisempaan vielä, että tässä vielä voi jäädä pohtimaan, että miten muut hakijat saa tietoa tehdyistä hakemuksista, jos tiedot ovat luottamuksellisia. Niin tämä on kyllä sitten se haaste, että miten sitä kilpailutilannetta viestitään. Että siinä ei meillä taida olla sellaista mallia oikein kertoakaan, että jos on paljon hakijoita jollakin alueella, mistä tietää. Meillä on näitä pari tällaista keissiä ollut, missä niitä on tullut lyhyen aikavälin sisällä paljon näitä kyselyitä ihan samaan paikkaan. Ja tämä on nyt sitten se periaate, millä siinä pyritään toimimaan. Sellainen kommentti, niin Parveus Petri tässä, niin samanaikaisesti tässä pohditaan kyllä, että näitä julkittamisperiaatteita. Eli tämä välttämättä ei ole se lopullinen malli, että tämä nyt perustuu tähän, miten on ohjeistettu niukkuustilanteessa toimimaan meitä verkkoyhtiöitä yleensä Suomessa, mutta voihan tässä olla, ensinnäkin sen sanoisin, että ilman muuta olisi tervetulleita ideat ja kommentit näihin meidän nykyiseen, mutta ehkä tähän saadaan siinä, kun seuraavassa vaiheessa me saadaan näitä julkistamisperiaatteita ynnä muita ulos, niin se voisi ehkä auttaa tämmöiseen. Esimerkkinä niin kuin jollain Norjassa Statnetissähän on sellainen, että siellä on niin kuin yksittäiset hankkeet julkaistaan, kun ne tulee hakemuksina sisään, niin siellä on ihan kaikki yksityiset kohdat ja tiedot kaikilla tiedossa, kaikki on julkista.
Eli se on niin kuin toinen ääripää. En usko, että siihen ihan Suomessa ollaan menossa, mutta johonkin välimaastoon. Ja sitten toinen kysymys voi vastata itsekin, että huomioidaanko liittymiskyselyt vapaan kapasiteetin jaossa, niin niitä on niin paljon, niin kuin Antero kerroit, niitä kyselyitä. Taitaa olla yhteismäärä jopa joku 5000, ellei enemmän mitä on tullut, niin ei huomioida. Että siinä vaiheessa, kun tehdään sitten tulee niitä hakemuksia ja jaetaan sitä kapasiteettia, niin siinä se katsotaan se tilanne. Eli jokaista tullutta liityntäkyselyä, onko niitä nyt joku yli 500 000 megawattia, niin ei huomioida vapaan kapasiteetin jaossa, koska se kapasiteetti olisi loppunut aikaa sitten. Ja siinä verkkokiikarissa, kun näkyy se vapaa kapasiteetti, niin me vähennetään sitä kapasiteettia vasta, kun liittymissopimus on tehty. Niin se on hyvä huomio. Vielä vaikka hakemukseen on vastattu, niin toimijahan ei välttämättä tee sopimusta sitten. Niin sitten kun vasta sopimukset on tehty, niin sitten me huomioidaan vasta verkkokiikarikin kapasiteetissa. Sieltä tuli lisää hyviä kysymyksiä. Joo, nyt on hyvin on porukka herännyt. Tuli useampiakin kyselyitä, niin kysymyksiä. Tässä esimerkiksi, niin alkaako tässä esimerkiksi toimijat A, B, C käydä keskenään keskusteluja kauppaan liitynnästä? Semmoinen kysymys tuli. Sitä ei voida estää. Niin. Julkisestihan jotkut tiedot tässäkin on saatavilla. Niin kyllä varmaan ne toimijat onnistuu siellä saamaan toisiaan selville, mutta me jaetaan se kapasiteetti tämän periaatteen mukaisesti kyllä. Sitten on tämmöinen kysymys, miten Fingrid arvioi liittymishakemuksen tehotarpeen realistisuuden, ettei haeta varmuuden vuoksi liian suurta kapasiteettia. Siitähän meillä taisi olla joku kirjaus täällä periaatteessa, että meillä on tarvittaessa oikeus pyytää näyttöä siitä, että tämä tehon tarve on todellinen ja ei ole vain tämmöinen spekulatiivinen ja meillä on oikeus tarvittaessa saada kaikki tarpeelliset tiedot tähän todentamiseen. Eli jos on yhtään epäilystä tässä, niin sitten selvittää joutuu. Sen verran ehkä täydennä, että siellä on myös sitten, meillä on myös oikeus ottaa sitä kapasiteettia pois, jos ei sitä todellisuudessa käytetä. Niitä on pienentää tämä hakemus sen todellisen tarpeen mukaisesti. Sitten tietysti tämä, mitä tuossa aikaisemminkin vähän pohdittu, että miten tämä niukkuustilanteen jakotapa käytössä, vaarentaako tämä kaikki tuotantohankkeet, tämä tuotantohankkeiden puolella, mutta kyllä varmaan sama kulutukseenkin käy. Eli gigawattiluokan hanketta ei voi edistää riskinä, että ei saada kapasiteettia. Olisiko suurille hankkeille olla omia ohituskaistoja? Tämä on kysymys täällä. Niin varmaan kehitysideoita kuullaan me ja ehkä myös tuonne niin kuin viranomaisen puoleenkin voi olla yhteydessä, että me ollaan käyty tähän taustakeskusteluja aika paljon Energiaviraston kanssa ja vähän niin kuin Petrikin viittasi, on niin saatu ohjeistusta, että tämä olisi tämä oikean suuntainen jakoperiaate, eli mahdollisimman tasapuolisesti toimittaisiin. Nykyiset säännöt ja lait ei oikein mahdollista. Mutta tietysti tämä priorisointi sitten. Se on vielä juttu, mutta se on vasta niin kehittyy. Sitten toinen, mikä tässä mallissa, jos tulee ehkä hyvin esille, että kun kaikille jaetaan tasaisesti sitä kapasiteettia, niin pitäisikö sitä jakaakin sitä kapasiteettia hankkeen koon mukaisesti suhteessa. Ei niin kuin tasaisesti kakkua kaikille, koska tuossakin joku haluaa enemmän kakkua kuin toinen, niin pitäisikö se suhde olla mukana? Nämä on tietysti hyviä kommentteja, mitä kannattaa sinne antaa meidän lausuntonakin nyt. Tämä periaate, mikäli oikein ymmärrys, perustuu aika pitkälti Energiaviraston. Niin, mutta siinä sitten herkästi halutaan ilmoittaa liian suuria tehoja ja parantaa sitä kautta enemmän kapasiteettia. Ja nyt yhden kommentin sanoisin vielä, että ylipäätään nyt on niin havaittavissa silloin, että pyritään ilmoittamaan suurempia tehoja, mitä todellisuus tarvitaan ja ylipäätään jatkossa tullaan kiinnittämään todella tarkkaa huomiota siitä, että ne pitää paikkansa. Suunnitelmat ja toteutumat pidetään paikkansa ja tullaan varmasti sitten vetää sitä kapasiteettia pois niiltä, mitkä ei tule todelliseen käyttöön. Eli liittymisteho korjataan. Kyllä. Eli mitä tiukemmaksi tämä kapasiteetti menee, sitä tiukempia meidän tulee olla. Joo, ja toivotaan tietysti, että jakeluyhtiöt käy samalla tavalla ne keskustelut omien asiakkaiden kanssa, ettei varata kapasiteettia, jota ei todellisuudessa tarvita. Sitten vielä vähän ehkä tähän liittyen, niin miten nämä haamuhankkeet estetään, että joku rupeaa myymään sitä omaa kapasiteettia sitten eteenpäin, niin kyllä siihenkin meillä on suoraan kantaverkkoon liittyville
meiltä pitää aina pyytää lupa sitten, jos sitä hanketta myy eteenpäin. Niin hanketta voi tosiaan myydä eteenpäin, mutta taas että liittymissopimuksessa oleva kapasiteettihan on hankekohtainen, Kyllä, sitä ei joo, voi se myydä on niin kuin totta. ihan toisen tyyppiselle hankkeelle. Joo. Jälkimarkkinaa tässä ei voi perustaa. Sitten tässä on tosiaan nyt vaan se 2 kuukauden aikaikkuna. Et siinä aikana siellä on hankkeessa täytynyt ne kriteerit täyttyä. Kaavat lainvoimaisena, rakennusluvat lainvoimaisena ja liittymisjohdon lunastuslupahakemus täytyy olla jätettynä. Et sinne ei millä tahansa hankkeella päästä tänne jonoon sitten ottamaan kapasiteettia. Mutta ei muita kysymyksiä, hyviä kysymyksiä, kiitoksia. Ehkä mä menen sitten kameran kanssa ja puhun, jos mä saan vielä tämän siirtymään liittymissopimusmalleista. Tässä on tämmöinen lyhkäinen kalvo, mutta näistä löytyy vähän lisää tekstiä kanssa tuolta periaatteista. Tässä ei sinänsä hirveästi niin kuin, vielä ehkä uutta. Tämä aiesopimus, mikä meillä on kanssa jo nettisivuilla kerrottu, niin tuotiin nyt osaksi tätä periaatteita ja se on tämmöinen tosiaan, mitä me 400 kV-liitynnällä suunnitellulle hankkeelle, jos asiakas tai liitynnän hakija tämmöistä haluaa, niin me voidaan tehdä. Ja tämä ei vielä tosiaan takaa liityntää eikä varaa liityntäkapasiteettia, mutta kertoo niin kuin tämmöisestä aikeesta toteuttaa liityntä ja ehkä niin kuin tuolla rahoituspuolella on niin kuin arvostettu työkalu, niin sen takia ollaan tätä tarjottu. Ja tämä on vakiomuotoinen sitten sopimuspohja. Sitten liittymissopimus meillä varsinainen, niin takaa sitten liitynnän ja varaa tämän liityntäkapasiteetin. Ja siinä sovitaan tosiaan siitä liittymistehosta. Ja sitten meillä on tämmöinen vakio liittymissopimuspohja, mutta sille tämmöinen vaihtoehtoinen on ehdollinen liittymissopimus, joka on ollut käytössä tässä jonkun ehkä 1,5 vuotta. Ja se on tämmöisille luvituksellisesti laajoille ja pitkäkestoisille hankkeille. Ja ajatuksena meillä on, että ne olisi näitä 400 kV-liityntöjä, mihin se rajautuisi jatkossa. Ja siis tosiaan poikkeuksellisen laajoja ja pitkäkestoisia. Eli tässä se niin kuin arviointi jää sitten niin kuin meidän puolelle, mutta tämä on niin kuin tosiaan tämmöinen erityistapaus. Ja niissä sitten, että ne saadaan ikään kuin tasapuoliseen asemaan näiden vähän luvituksellisesti kevyempien hankkeiden kanssa, niin voidaan tehdä sitten jo eri kypsyyskriteereillä näitä kapasiteetin varauksia, mutta siinä tässä ehdollinen liittymissopimuksen niin kuin sen voimassa pysymisen ehtona on, että tämä asiakashanke etenee niissä etukäteen suunnitelluissa milestoneilla, että tämä varaus pysyy ja jos se ei pysy, niin kapasiteetti sitten vapautuu. Että tämä on vähän tämmöistä tasapainottelua, että pitää huolta, ettei varata kapasiteettia turhaan, mutta ymmärtää kaikki, että kun tehdään jotain niin kuin yhteiskunnallisesti laajoja investointeja, niin niille pitää sitten mahdollistaa toteutuminen. Ja sitten ehkä uusi sisältö täällä on tämä joustava liittymissopimus, ja tähän nyt lyhkäisesti laitoin vaan, että sillä tarkoitetaan tätä sähkömarkkinalain 20b ja oikeastaan myös C-pykälän mukaista. B on se tilapäinen, C pysyvä, niitä toistaiseksi kumpaakaan meillä ei ole vielä käytössä, koska tässä pitää Energiaviraston vahvistaa aika niihin liittyvät yleiset ehdot, ja tämä on yksi iso osa sitä Yle-päivitystä, ja se on tosiaan meillä vielä hieman auki, niin ehkä tässä niin kuin tapauksessa ei vielä oikein osata täysin vastata, että miten me tätä käytetään, mutta sen voi jo sanoa, että noita pysyviä joustavia liittymissopimuksia ei toistaiseksi ehkä nähdä, että ovat niin hyvä työkalu kuin oltaisiin toivottu. Ja näitä tilapäisiähän meidän pitää lain mukaan tarjota, jos sille on tämmöinen, niin kuin, ei ole mitään käyttövarmuusestettä, että joka paikkaan me ei voida joustavia liittymissopimuksia tarjota, että sitä joustoa ei ole niin kuin toteutettavassa ilman, että käyttövarmuus vaarantuisi. Mä kerron sen vielä ennen kuin Jarno, että nämä on tosiaan niin kuin vakiomuotoisia. Tietysti sopimuksissa on näitä asiakaskohtaisia ehtoja ja liitteitä, mutta kaikki nämä meidän paperit ei ole niin kuin, tai on vakiomuotoisia, eli eivät ole neuvoteltavia. Joku kysyy, että koskettaako nämä sopimuspohjat myös sähkövarastoja ja tämä sopimusmallit, niin kyllä. nämä on kaikille mutta samoja. Esimerkiksi niin kuin sähkövarastoja ehkä vähempi on tuolla 400 kV-liitynnöissä tai aiesopimuksia tai
poikkeuksellisen laajoja ja pitkäkestoisia, niin ei oikein tule mieleen, että ehdollisia liittymissopimuksia tehtäisiin sähkövarastoille. Tuliko vielä jotain kysymystä? Niin, herättää vielä tuon kapasiteetin jakaminen. Että palataanko me siihen nyt pari kysymystä olisi siihen sitten, että otetaanko niitä vielä tähän väliin vai Se on tuoreessa niin kuin tuoreessa on ehkä sitten se, että vielä tästä kapasiteetin kehittämisestä, että miten niukkuustilanteessa hakija saa tietoa. Esimerkiksi jos on tarve 60 megawatin liitynnölle, mutta jakokierroksella sai vain 20 megawattia, koska korotus 60 megawattiin asti on saatavilla. Eli miten se viestitään sitten tämä jatkotilannekin sitten sille toimijalle. Tässä me on kerrottu, että me annetaan tämä arvio sitten siitä, että milloin oli kapasiteettia saatavilla ja tarjotaan vaihtoehtoisia liittymispisteitä, jos mutta täällähän voi aika pitkiäkin viiveitä sitten olla, että alueelle tulee uutta kapasiteettia. Me pyritään tietysti katsomaan, että kun on tiedossa niitä verkon vahvistuksia, niin sen mukaan sitten katsotaan suunnitelman mukaan, mistä on investointipäätöksiä tehty. Arvio perustuu siihen ja tarkempaa voidaan antaa vain niistä, mistä meillä on investointipäätös. Ja sitten me itse asiassa oltiin kirjoitettu tänne tämmöinenkin lause, että Fingrid tiedottaa, kun alueelle tulee lisää liityntäkapasiteettia tarjolla, eli meidän nettisivulta sitten jonkinnäköinen tiedote varmaan löytyy. Sitten tämä priorisoinnista ehkä se, että ollaan kesällä kommunikoitu, että tätä lakimuutosta tarvittaisiin mahdollistaa eri hankkeiden kategorinen, ei ehkä hankekohtainen priorisointi liittymiskapasiteetin jaossa. Tapahtuisiko tämä priorisointi liittymiskapasiteettia jaettaessa vai jo aiemmin? Jos mä vastaan siihen, niin tiedossa on, että tässä on valtiovallan eri tahot miettii näitä priorisointiperiaatteita ja mahdollisesti semmoinen asetus tulee jossain vaiheessa. Ja nyt tässä, niin kun ei tiedetä sen sisältöä vielä, niin on aika vaikea sanoa mitään. Mutta se, että jos sellainen tulee, mikä näyttää todennäköiseltä, niin harkitaan sitten sen mukaan, mitä se Miten sitä viestitään? Ja mitä se asetus pitää sisällään, minkälaisia sääntöjä siellä tulee, niin meidän täytyy sitten sopeuttaa nämä meidän menetelmät siihen. Vielä ei ole tietoa siitä. Yleisestihän varmaan puhutaan kuitenkin, että priorisointi tapahtuisi kapasiteetin jaossa, eikä aikaisemmin. Nyt ei muuta kapasiteettiin alkoiteen liittyviä kysymyksiä, niin päästään eteenpäin. Ei tuli vielä. No vielä tuli. Heti kun sanoin, että ei tule, niin heti tuli kysymys, että koskeeko nämä niukkuutta koskevat tilanteet vain samaa liittymispistettä, vai voiko tilanne tulla eri liittymispisteiden hankkeiden kesken? Voivat olla alueellisia. Kyllä. Eli se kokonaisuus täytyy aina siinä katsoa vaikutukselta. Tämä ei ole avaimen reiästä katsomista, vaan koko verkko, silmukoituverkko täytyy alueelta huomioida. Mutta jos Antero siirtyy kertomaan liittymismaksuista, hyvinhän me saadaan varmaan tämä 1,5 tuntia käytettyä. Joo, yrityskoita loppuu nopeammin. Ei meillä siis ole mikään hätä vielä, ollaan loppupäässä materiaalia. Okei, eli meillä on tulossa jonkun verran muutoksia liittymismaksuihin, koskee voimajohtoliityntöjä ja sitten kun rakennetaan uusi kytkilaitos asiakkaan tarpeesta tai sitten kun liittymispiste muuttuu kantaverkon kehittyessä. Seuraavaan. Joo, ehkä se voi vielä siis mainita, että pääperiaatehan nyt säilyy ennallaan näistä meidän liittymismaksuista, eli nämä vakioidut jännitekohtaiset liityntäkenttä. Jep. Eli voimajohtoliitynnöissä se liittymismaksu määräytyy sen muuntajakapasiteetin mukaan, mikä sinne on laitettu sinne liityntään. Se nimellisteho voi olla enintään 30 MVA, ja toi on se ONAN teho, ja ONAF-teho voi olla sitten korkeampi. Eli sanotaan, että jos siinä laitetaan 216 MVA muuntaja, niin ollaan jo yli 30 MVAssa, ja peritään se toinen liittymismaksu sieltä. Jos on vaikka 20 ja 7,5 muuntaja, niin silloin se on yksi liittymismaksu. Ja tässä olisi nyt semmoinen muutos, mikä nyt ei ole täysin vielä lukittu, mutta tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että jos sulla on vaikka tuotantoa siellä perässä, niin se voi jatkossa olla yli 30 megawattia, kunhan se menee tuohon niin kuin muuntajan kapasiteetin sisälle sitten se tuotantoteho siellä tai kulutus. Ja tosiaan vaan tämä
muuntajakapasiteetti olisi nyt sitten määräävä siinä. Ja mennäänkö sitten seuraavaan. Aikaisemmin, kun me rakennettiin uusi kytkilaitos asiakkaan tarpeesta, niin nämä oli aika selkeitä näkee. Sinne tuli yksi liitty ja me perittiin sitten sen koko aseman rakentamiskustannus siltä yhdeltä asiakkaalta. Sitten sen jälkeen se muuttui niin, että me lähdettiin perimään liittymismaksu jokaisesta katkaisijakentästä, joka sinne asemalle rakennettiin. Eli jos siellä oli vaikka 2 kantaverkon runkojohdon katkaisijakenttää, niistä perittiin maksut. 1 asiakkaan johtolähtö, siitä perittiin maksu. Ja jos tehtiin kiskokatkaisija, niin siitäkin perittiin maksu. Mutta jatkossa siitä, jos sinne tehdään pääkisko- apukiskokytkilaitos, niin siitä kiskokatkaisijakentästä ei peritä sitä maksua. Ja nyt tässä on sitten toinen muutos tulossa. Jos sinne liittyy samaan aikaan vaikka 2 asiakasta tai vähän myöhemmin niin kuin toinen asiakas, niin ei niin kuin palautetakaan kaikkia niitä maksuja siitä, mitä on maksettu näistä niin kuin sen kantaverkon runkojohdon katkaisijakentistä, vaan ne niin kuin puolitetaan. Eli sanotaan, että tulee nyt ensimmäinen asiakas liittyy sinne asemalle. Se maksaa ne, ja silloin yksi johtolähtö siinä. Se maksaa 3 kertaa liittymismaksu. Jos sinne tulee toinen asiakas myöhemmin tai samaan aikaan, niin sitten me palautetaan sille ensimmäiselle asiakkaalle se aikaisemmin maksettu liittymismaksu yhdestä kantaverkon katkaisijakentästä, ja sitten siltä toiselta uudelta liittyjältä peritään sitten yhdestä kantaverkon katkaisijakentästä se maksu, ja sitten hänen tarvitsemistaan liittymiskentistä oli nyt sitten kuinka monta tahansa niin liittymismaksut. Ja tätä sovelletaan nyt se 10 vuoden ajan, ja jos sen 10 vuoden jälkeen tulee liittyjä, niin sitten niitä palautuksia ei enää tehdä. Ja jos sinne sähköasemalle tarvitaan sitten uusia kantaverkon johtoja, niin niitä hyvityksiä ei sieltä sitten makseta. Et sanotaan vaikka, että sinne asiakas liittyy siihen asemalle ja sitten niin tehon tarpeet kasvaa siinä ja kantaverkkoyhtiö tekee sinne uuden johdon, niin se ei niin kuin, siitä ei tule sitten mitään hyvityksiä sille asiakkaalle. Ja sitten on myös sellaisia tapauksia, missä tehdään kantaverkon tarpeesta uusi sähköasema, ja silloin me peritään vaan se yksi liittymismaksu per asiakkaan liityntäkenttä. Olisiko tästä kysymyksiä? Tuli. No nyt tuli, joo, kyllä. Eli mites voimajohtoliityntä? Ymmärränkö oikein, että toisellakaan liittymismaksulla ei pysty enää jatkossa saamaan isompaa muutokapasiteettia samaan johdonvarsiliityntäpisteeseen? Joo, kyllä se on. Eli siellä on meidän yleisissä liittymisehdoissa määritelty paljonko niin kuin yhteenliittymispisteeseen voidaan sitten laittaa sitä muuntokapasiteettia. Tällä hetkellä se on 65 MV. Ehtona, että johdossa on sitä siirtokapasiteettia. Niin, tietysti. Mutta tässä niin kuin ajatuksena on, että tämä on tämä 30 megan niin kuin tuote on se yksi liityntä, ja sitten siitä tulee ikään kuin toinen liityntä, jos se halutaan ylittää. Et jos semmoinen sinne pystytään sopimaan, niin siitä aiheutuu sitten niin kuin uusi liittymismaksu, mutta tämä on vähän niin kuin se meidän hyllytavara on tämä 30 megan voimajohtoliityntä. Joo, täydennys. Joo, sitten tällainen muutos, että kun Fingrid esimerkiksi uusii vanhan kytkinlaitoksen siihen vaikka viereen, ja asiakkaan liittymispiste siirtyy sitten väkisin siinä, niin silloin Fingrid korvaa siihen asiakkaan johtoon tehtäviä muutoksia, ja ne muutokset korvataan sitten tämän Energiaviraston yksikköhintaluettelon mukaan, ja siinä korvataan, jos sillä asiakkaalla on ollut sillä vaikka yksi DAC-johto, niin se korvataan sen yksi DAC-johdon mukaan sitten ne muutokset, vaikka se asiakas sinne sitä haluaisikin päivittää sen johdon vaikka 2 DAC-johdoksi. Ja jos meillä on sellainen tilanne, että me myydään verkko, eli rajataan kantaverkosta ulos jotain verkon osia, niin silloin sen
joku olemassa oleva asiakas saattaa sitten siirtyä vaikka jakeluverkon asiakkaaksi, niin silloin ei korvata näitä mitään johtomuutoksia, koska niitä ei käytännössä edes tarvita siellä. Olisiko tähän jotain täydennettävää? Niin, se on, että jos verkko pysyy niin kuin teknisesti samanlaisena, niin silloin ei ole tarvetta korvata. Ja liittymispiste säilyy. Että jos se taas sitten puretaan pois alta, niin silloinhan sitä on tehtävä sille verkolle jotain ja siirryttävä uudelle asemalle, niin silloin korvaukset maksetaan. Joo. Tämä on niin kuin muutos aikaisempaan, että aikaisemmin kun on jouduttu siirtämään, niin kuin sanotaan, että verkossa siirtotarpeet kasvaa ja joudutaan niin kuin sitä verkotopologiaa ihan muuttamaan, niin asiakkaat on itse maksanut ne kaikki niin kuin muutoskustannukset sitten sinne uudelle asemalle. Nyt tässä niin kuin Fingrid korvaa sitten niitä muutoksia. Käytännössä se homma toimii siten, että asiakas edelleen niin kuin itse rakentaa tai ne muutokset rakennetaan Fingridin projektiyhteydessä ja sitten asiakas laskuttaa sitten näitä muutoskustannuksia Fingridiltä. Se on niiden yksikköhintojen mukaisesti. Ja sitten voi myös olla sellainen keissi, missä ei rakenneta uusia johtoja, mutta niin kuin ostetaan joltain toiselta yhtiöltä johto, niin silloinkin Fingrid korvaa sitten sen yksikköhintaluettelon mukaisesti ja siinä huomioidaan sitten näitä ikävähennyksiä. Nämä käydään sitten niin kuin yksitellen läpi aina, jos tämmöinen keissi tulee, niin neuvotaan sitten, että mitä siinä voi sitten Fingridiltä lähteä laskuttamaan. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Eli sitten aletaan olla täällä loppupäässä, mutta vielä on tosiaan aikaa kyllä hyvin sitten kysymyksille ja keskustelulle tässä webinaarin puitteissa, mutta tämmöiseen nyt laitoin vain yhdelle kalvolle meidän yleisten liittymisehtojen päivityksestä, mutta voidaan yrittää avata, jos tästä tulee keskustelua, mutta tosiaan tämä paperi on vielä hieman työn alla, mutta huomattiin, että meidän pitää myös tämä meidän yleiset liittymisehdot eli YLE päivittää. Ja mitä nyt nämä isommat päivitystarpeet siellä taustalla on, niin liittyy just näihin vaikka joustaviin liittymiin, että nämä joustavien liittymien yleiset ehdot tulee meille osaksi YLEä, mutta sitten merkittävä kokonaisuus on myös tämä liittymistehon muutoksiin, koska niihin liittyvät kirjaukset, eli tämä liittymistehojen määrittäminen on nyt tässä liittämisperiaatteissa, mutta miten tämä sitten muuttuu käytännössä, siis pienenee tai suurenee tämä liittymisteho, niin siihen liittyvät ehdot tulee tänne uuteen YLEen, ja kuten Petri sanoi, niin yritetään siellä nyt sitten tämmöistä ryhtiliikettä tehdä, että nämä liittymistehot olisivat mahdollisimman oikeat, että tosiaan verkko olisi tehokkaassa käytössä. Ja mitä täällä YLEn puolella tätä uutta sisältöä, niin esimerkiksi liittymissopimusten julkisuudesta, äsken puhuttiin noista liittymissopimushakemusten julkisuudesta, meillä on ehkä vielä vähän auki, että mitä niistä pitäisi julkaista, mutta liittymissopimuksista ollaan aika sitä mieltä, että ne saisi olla lähtökohtaisesti julkisia pitkälti. Sitten tehdyt liittymissopimukset ja niihin liittyviä kirjauksia on tonne luonnosteltu. Mutta tässä tapahtuu tämmöinen ehkä isompi sisällöllinen jumppa tässä yhteydessä, että tosiaan kun tätä liittämisen periaatteita lähdettiin tekemään, niin ja käyty sitten tässä myös Energiavirastonkin taustakeskusteluja, niin saatu sitten vähän näkemystä, että minkä asian pitäisi missäkin paperissa olla, ja nyt näyttää tosiaan siltä, että tämä meidän nykyinen YLE-sisältö vähän hajoaa eri dokumentteihin, ja sinne tulee taas sitten vähän toisaalta sisältöä, eli meillä nykyään on tässä meidän vakioidussa liittymissopimuspohjassa on kohtia, mitkä siirtyisi sitten osaksi näitä yleisiä liittymisehtoja, eli liittymissopimuspohja käytännössä kaventuu sisällöllisesti. Ja sitten osa taas tästä nykyisestä yleisisällöstä näyttäisi siirtyvän osaksi kantaverkkopalveluehtoja, mikä tarkoittaa myös kantaverkkopalveluehtojen päivitystä. Ja sitten taas tämmöiset tekniset vaatimukset, mitä meillä nykyisin on siellä YLEssä paljon, niin ollaan erittelemässä omaksi dokumentikseen toi liityntöjen tekniset vaatimukset LTV, mikä tulikin mainittua.
Ja se ei ole sitten tässä niin kuin Energiaviraston ennakkovahvistuksen piirissä nämä tekniset vaatimukset. Eli tämä on tosiaan tämmöinen vähän isompi kokonaisuus, tavoitteena saada tämä käytännössä pitää olla sitten varmaan Yle ja tämä LTV ja päivitetyt kantaverkkopalveluehdot niin kuin kimpassa, niin meillä sitten tosiaan konsultaatio tässä tämän syksyn aikana ja ne myös tällainen niin kuin kimpassa pitää tulla voimaan tämä Yle ja kantaverkkopalveluehdot, mutta ei ainakaan niin kuin tällä hetkellä näytä, että niiden pitäisi olla samanaikaisesti voimaan kuin tämä uudet liittämisperiaatteet, eli se voi tulla vähän etunenässä, siellä just kerrotaan vaikka se liittymistehojen määrittäminen, mutta sitten kun ne on saatu määritettyä, niin olisi hyvä, että me elettäisiin sitten tätä uuden Ylen voimassaoloaikaa. Ja ehkä näistä teknisistä vaatimuksista, niin mitään ihan hirveän merkittäviä mun ymmärtääkseni meidän teknisen puolen ihmiset on näitä työstänyt, niin ei olla sinne niin kuin uusia asioita tuotu, mutta yksityiskohtia täsmennetty. Eli tuossa nyt mainittiin esimerkiksi tämä komponenttien lämpötilakestoisuutta. Jotakin vasteaikoja taisi olla ja tällaisia täsmennyksiä, mitä tehty, mutta pitkälti säilyy niin kuin nykyisen kaltaisena. Ja ne sisällöt siis, mitä tuolla liityntöjen teknisissä vaatimuksissa, niin siellä on jotain näitä jännitetaajuusvaihteluita, maadotusasioita, suojausta. Ja esimerkiksi myös nämä enimmäistehot per liittymistapa on niin kuin näitä teknisiä ehtoja. Pitäisikö tästä tuli kysymys näistä liittymismaksusta? Niin, mä ajattelin just samaa, että ennen kuin metsään viimeiseen kaavaan, minä tiedän mikä se on, niin tässä olisi muutama kysymys vielä näihin liittyen, että miten tuo liityntäkysely, kuinka usein sitä pitäisi päivittää? Täällä on herätty, että aiemmasta kyselystä on tainnut olla jo aikaa vuosia. Niin miten toimintamalli menee, niin oma Finkerissähän ne hankeaiheet pitäisi olla sitten näkyvillä, että sitä kautta se päivittäminen menee. Tässä on ollut se passivoituminen asia vielä. On, kyllä. Eli sitten jos ei on tehnyt vaikka liityntäkyselyä, sanotaan vaikka 5 vuotta sitten, ja ei ole oma Finkerissä päivittänyt sitä liityntäkyselyä, eikä ylläpitänyt sitä, niin me ollaan laitettu meidän toimesta se jo passiiviseksi sitten. Eli käykää siellä oma Finkerissä katsomassa ne omat hankeaiheonne, ja päivittäkää, jos nyt tuntuu siltä, että ette ole sitä tehnyt, niin ehdottomasti sieltä kautta se päivittäminen tehdään. Joku hanke voi joskus vaikka loppua tai kehittäminen mennä passiiviksi, merkitkää itse. Ja me ollaan sitten lähtökohtaisesti, jos ei ole useampaan hetkeen päivittänyt sitä, niin laitettu se Fingerin toimesta passiiviseksi. Ja senkin takia käykää katsomassa, että aktiiviset hankkeet varmasti on meillä tiedossa. Onko tähän lisättävää? Ja tosiaan se, että onko hanke aktiivinen, ei aktiivinen ja haudattu, se on tosi tärkeä. Ja sitten se luvituksen tilanne on tosi tärkeä meille. Ja sitten vielä se teho. Eli te vastaatte siitä, että ne on ajan tasalla ne tiedot, koska silloin meillä on se paras tietämys, kun niitä useitakin hakemuksia alueelle tulee. Petri oli täällä. Joo, ihan tuli vaan mieleen se, että nyt kun sitä kehitetään sitä oma Fingerin ja tätä hakemusmenettelyä ja muuta, niin, ja että näitä hankeportfolio, niin jatkossahan tulee menee niin, että se järjestelmä automaattisesti muistuttaa. Muistaakseni nyt 9 kuukauden päästä antaa joku viestin, että niin nyt olisi syytä tehdä jotain, päivittää sitä tietoa, että se pysyy siellä aktiivisena. Mutta tästä tulee sitten jatkossa kyllä tarkemmat ohjeet. Ja asiakaspäällikköön yhteyttä, jos on jotain epäselvyyttä, että mistä ne hankeaiheet vaikka löytyy, niin me autetaan kyllä teitä sitten löytämään sieltä palvelusta. Se on yhtä helppo käyttää kuin vaikka iPhone, ei se tarvitse paljon opastusta, mutta mielellään autetaan kyllä. Toinen kysymys oli sitten vielä, Antero, palataan tähän kytkiltausliitynnän hinnoitteluun ja tähän muutokseen, niin olisiko tästä mahdollista saada vielä esimerkkiä vaikka, että kun tulee uusi kytkilaitos ja ensimmäinen ja myöhemmin liittyvät asiakkaat, miten ne palautukset menee? Haluatko vielä kerrata, tai voidaan me tehdä varmaan kuvaakin jossain? Joo, voidaan tehdä myöhemmin kuvatkin, mutta otetaan esimerkki. Tässä on sellainen esimerkki, että voimajohdon varrelle halutaan liittää tuulipuisto ja sähkövarasto. Ja Fingrid katsoo, että sillä voimajohdolla on kapasiteetti ja sinne pystytään kytkilaitos toteuttamaan, että se on niin kuin se järkevin liittymispiste. No sitten se toimija yhtiöittää sen tuulipuiston, että se on yksi yhtiö ja sitten se sähkövarasto on toinen yhtiö. Sanoo, että okei, meillä on 2 asiakasta tässä, että Fingrid maksaa sen
rakentamiseen ja maksaa vaan liittymismaksun per kenttä. No niin se ei enää jatkossa mene, vaan se menee silleen, että nyt sille vaikka akkuyhtiölle lähetetään lasku sen liityntäkentästä ja yhdestä runkojohdon kentästä. Ja sitten sille tuulipuistoyhtiölle lähetään lasku siitä sen liityntäkentästä ja sitten toisesta runkojohdon katkaisekentästä. No sitten otetaan toinen esimerkki, että voimahoidon varrelle liittyy vaikka jakeluverkkoyhtiö ja haluaa siihen sähköasemaan ja katsotaan, että se on järkevä siihen toteuttaa. Siihen tulee sille jakeluverkkoyhtiölle niin kuin yksi johtolähtökenttä ja sitten 2 kantaverkon runkojohtokenttää. Se maksaa sitten 3 liittymismaksua, vaikka 3 kertaa 1 000 000 euroa. Sitten menee vaikka 5 vuotta ja sinne tulee sitten joku toinen liittyjä ja joku haluaa tehdä sinne vaikka aurinkovoimalla siihen kylkeen. Niin nyt tälle jakeluverkkoyhtiölle palautetaan sitten toisen runkojohdon katkaisijakentän maksu, eli 1 000 000. Ja sitten vaikka liittymismaksut olisi noussut 1,2 miljoonaa sieltä uudelta liittyjältä, velotetaan sitten 1,2 miljoonaa siitä sen johtolähtökentästä ja sitten siitä runkojohdon kentästä 1,2 miljoonaa. Voidaan piirtää kuvat tuosta. Joo. Ja sittenhän tämä 3. asiakas oli tosiaan, että niillä tuli vaan se perusliittymismaksu. Tässä ehkä taustalla on se, että just niin kuin Antero kertoi, niin kuin vanhalla toimintatavalla, niin joku on ehkä niillä lähdöillä tullut semmoinen kiusaus, että he lähtee pilkkomaan niitä lähtöjä eri yhtiöihin, vaikka he ovat omistamassa kokonaisuudessaan konsernina niitä, tai muuten on jotain kytköksiä, jolla ne saisi sitten liittymismaksussa säästettyä. Niin tässä on mennyt tämmöisen toimintamalli, että ne 2 ensimmäistä maksaa sen puoliksi ja sitten 3. on jo niin kuin normaalilla maksuilla, niin silloin siitä on selkeä. Ja sitten mikäli tämmöisiä yhtiöjakoja tehdään, niin se ei sitten kuitenkaan niin kuin muuta vielä kahdella eri asiakasliitynnällä sitä kokonaisuutta. Yes. Mutta mä voisin laittaa tähän tämän meidän loppukalvon. Tässä on vähän mainoksia, mitä tässä on tapahtumassa lähiaikoina. Ja voidaan tosiaan vielä tämä viimeinen vartti vastailla kysymyksiin ja kuulla näkemyksiä, mutta meillä on nyt tämä toinen tämmöinen isompi kehitysasia tämän liittämisperiaatteiden ja siihen liittyvien muiden papereiden lisäksi, niin on tämä meidän kantaverkkopalvelumaksurakenteen uudistus, ja siinä on itse asiassa huomenna vielä tämä kuuleminen auki. Luetaan kyllä myös sunnuntai-iltaan asti tulleet vastaukset, mutta ensi viikolla niitä aletaan sitten vetämään yhteen ja käsittelemään. Eli nyt alkaa viimeiset hetket olla tämä aukesi ja toukokuun loppupuolella tämä kuuleminen, ja siellä kerrotaan sitten, että minkä näköistä maksurakenneuudistusta olisi suunniteltu 29 vuoden alkupuolelta, ja meillä on siitä vaikutusarvioselvitys julkaistu, ja näitä asiakaskohtaisia vaikutuksia voi kysellä sitten omalta asiakaspäälliköltä tai tarvittaisiin multakin, ja ne on saatavilla 2024 vuoden kantaverkkoasiakkaille. Eli pystytään kertomaan, että miten tässä vaikutusarviolaskennoissa näyttäisi, että asiakkaan vuositason maksut muuttuisi tällä uudella rakenteella. Sitten seuraava olisi ehkä Lassen aihe, mutta kulutuksen järjestelmätekniset vaatimukset. KJV on kuultavana. Onko toi nyt sitten ensi viikon loppuun saakka, niin se taisi olla vastaan. Joo, eli ensi viikon loppupuolelle, ja eikö tämäkin ollut jo toinen kuuleminen vähän niin kuin aiheesta? Joo, siitä oli se semmoinen esimaistiainen silloin vuosi takaperin, kun vähän esiteltiin näitä tulevia vaatimuksia. Nyt se varsinainen KJV, jota oltaisiin sinne Energiavirastolle nyt sitten myöhemmin syksyllä saattamassa, niin se oli nyt tosiaan kuultavana. Eli nyt sitten näiden kommenttien perusteella, mitä esitätte, niin me viimeistellään se ja lähetetään se sitten sinne virastoon niin tuossa vuoden loppupuolella. Sitten meillä on tulossa taas tässä noin syyskuussa tämä meidän perinteinen asiakastyytyväisyyskysely, lähinnä tämmöisenä ennakkotietona. Ja sitten tämä meidän tämmöinen vuosittainen, nyt pari vuotta pidetty kantaverkkopalvelupäivää koko päivän tilaisuus olisi tuolla 30. päivä syyskuuta Helsingissä paikan päällä, ja voi myös etänä osallistua. Ja
siellä käydään varmasti juuri näitä asioita, ei välttämättä meidän asiakastyytyväisyyskyselyä, mutta maksurakenneuudistusta, kulutuksen järjestelmäteknisiä vaatimuksia sekä tätä liittämisen periaatet. Ja siinä vaiheessa yritetään olla myös sen yleisten liittymisehtojen päivityksen kanssa jo ulkona. Eli suositellaan vahvasti, että yritätte mielellään tulla paikallekin. Mukava nähdä ihmisiä livenä, mutta voi tosiaan myös etänä seurata ja materiaalit julkaistaan. Siellä on muutamia kysymyksiä tullut ja nyt rohkaistaan, tässä on hetki aikaa, oliko sitten 11 saakka, niin lisäkysymyksillekin niin aloitetaan näillä, mitä nyt on tullut ja voi lisääkin laittaa. Liittymistehojen määritys, Laura puhuit tuossa olemassa oleville liitynnöille. Milloin tämä tulee ajankohtaiseksi ja miten asiasta viestitään? No, näillä näkymin tosiaan se tulisi tuolla ensi vuoden alkupuolella, kun nämä periaatteet saadaan voimaan. Että silloin me saadaan vähän niin kuin lukittua se periaate ja laskentamalli, että miten nämä niin kuin määritetään, niin pyritään sitten tosiaan niin kuin pikaisesti saamaan se oma Fengridi näkyviin, mikä tämän meidän niin kuin näkemyksen mukaan näillä periaatteilla on tämä asiakkaan liittymisteho per liittymispiste, ja ne on sitten sen 2 kuukautta tosiaan siellä tarkasteltavissa, eli ehkä sitten siellä lopputalvea, alkukevättä ajallisesti, niin kun tämä on hyvä olla hereillä, ja yritetään tosiaan niin kun näyttävästi tiedottaa asiasta sitten, että nämä ei menisi keltään ohitte. Eli meidän perustiedotuskanavathan on nyt sitten nämä sähköpostiviestejä, meiltä tulee tämmöistä vähän niin kuin uutiskirjetyyppisiä kantaverkkopalveluista omia nettisivuja, ja varmaan löytyy sitten jotain linkkaripostauksiakin. Asiakaspäälliköt tietysti viestitään, kun tavataan asiakkaita, ja siinä ne varmaan ne keinot. Sitten toinen kysymys, että miten jakeluverkkoyhtiönä huomioidaan tehon määräytymisessä tuotantoa? Sen ajamiseen ei voi vaikuttaa. Ottoteho pitäisi määrittää vain kulutuksen perusteella. Mikäli oikein ymmärsin, että nyt kun näitä tehoja määritetään, niin miten se tuo taustalla oleva tuotanto määritetään, mutta eikö se ole sen ihan sen toteutuneen kulutuksen mukaan, kun se katsotaan sen teho, numeroiden perusteella. Niin se, että puhutaanko netotetusta tuotannosta ja kulutuksen niin netotetusta. Niin, lähtökohtaisestihan siinä ne otto- ja antotehot määritetään tosiaan näillä historia-arvoilla, mutta jos siellä vaikka olisi tiedossa, että siellä joku voimalaitos suljetaan joka tämän 36 kuukauden aikana, niin pitäähän meidän se ottaa siihen niin kuin huomioon, koska eihän sieltä jakeluyhtiöstä sitä kuormaa katoa sen voimalaitoksen sulkemisen myötä, mutta tämä on varmaan oikeasti meillä aika iso niin kuin työsavotta saada juuri nämä niin kuin jakeluyhtiöt, että teollisuuspuolella se on ehkä vähän niin kuin suoraviivaisempaa. Aloitetaan varmaan sillä kyllä, että katsotaan se netto ja sitten niin säädetään sitä sitten, mutta se on just hyvä siinä vaiheessa, kun tulee tämä 2 kuukauden tai noin 2 kuukauden semmoinen jakso, että liittymispisteittäin Novafinkiristä löytyy se mitoitusteho, niin siinä on sitten aikaa kommentoida sitä, ja luonnollisesti sitten, jos tilanne muuttuu, niin silloin jakeluverkkoyhtiö varmaan ottaa yhteyttä, tämmöinen on tapahtumassa. Nämä varmaan niin pitää niin kuin ikään kuin liittymispisteet kohtaisesti sit siinä niin kuin tarkastella, että joku on ok, ja joidenkin osalta se jää sitten niin kuin selvitettäväksi, että saadaan sitä niin kuin urakkaa suljettua. Kyllä, odotellaanko vähän aikaa? Tuleeko vielä kysymyksiä? Että onko teillä jotain kommentteja tai muita, mitä haluatte vielä tähän tuoda? Sieltä vielä tulee kysymyksiä. Joo, no sieltähän tulikin. Saman tien kyllä Laura tietää sitten, että onko 60 MPA:n voimajohtoliitettä edelleen mahdollinen käyttäen kolmikäämimuuntajaa? Mitä Lassi sanoo tähän? Ei siinä ole mitään muuta. Se on nykyisten liittymisehtojen mukaisesti se. Niin se lukee. Mutta kapasiteettihan aina katsotaan sitten, että se on niin kuin se yksi asia, että mitä siinä voi tehdä. Teknisesti sitten, mitä liittymisehdot tällä päivänä sanoo, niin sehän mahdollistaa sen, kun se on kolmikäämimuuntaja. Niin tämä kannattaa aina tarkistaa meidän kanssa sitten yhteistyössä, jos on epäselvä. Aikaisemminhan siinä oli myös se 30 MPa se muuntajateho rajana, mutta sitten siellä on myös 30 megawattia kulutuksella tai tuotannolla. Nyt se on, näyttäisi poistumaan siitä.
rajoitus. Muuten on tullut hyvin kysymyksiä, kiitetään jo tässä vaiheessa niistä. Ja mitä mieltä Laura, tuleekohan tänne vielä kysymyksiä? Äsken näytit aika hyvin tietävät. Etukäteen. Samalla sekunnilla tuli kysymys. Mulla on nopeampi yhteys tässä näin. Joo. Joo, eiköhän tämä ala lounasaika koputtelemaan tuolla, mutta tosiaan tässä on tämmöinen 14 sivua tekstiä, johon kyllä suositellaan, että tutustutte. Nyt on aika niin kuin oleellisia osia meidän toimintaa. Ja Myös maksurakenteeseen. niin, muutakin luettavaa. Nyt kesän jälkeen kaikilla on virtaa. Ehkä siinä, että tämä materiaalit tulee sinne meidän nettisivuille taas näkyviin. Ja niin kuin Laura sanoi, että tämä videokin tulee sitten YouTubeen puolelle, eli sitä saa sieltäkin katsella muutaman hetken. Eikö niin? Kyllä. Yes. Sitten me varmaan suljetaan täältä yhteydet, lopetetaan tallennuskin, voisi olla ihan hyvä, niin ei jää videot pyörimään taustalle. Lopetetaan transkriptio ja lopetetaan